No niin, tervepä terve, ja se on maanantai ja kauppakassi aika. Tässä on tuo kahden kaupan tuotteita. Tämmösen otin tuosta mukaan. Voitais tuota vähän jossakin vaiheessa kahtua, jos jaksaa. Onhan ne kaikki tuolla Lidlin sivulla näkyvissä. Mutta joo, täällä on valmiita eväitä, kun ei taas niinku kiinnosta yhtään mikään eikä jaksakaan. Mutta täällä on testituotteitakin on ainakin yksi. Mutta joo, tosiaan kahteen kauppaan on ostokset, kuten tuosta saatoitte jo arvota. Eli ruokaan isokari lohipyöryköitä. Nuo oli aikaisemminkin jo. Sitten testituote. Summer Special Free Bay Cola. Ja tää on sitten vadelman makusta. Tästä tulee testivideo. Mulla on ne edellisetkin. Nämäkin on vielä aukaisematta. En oo saanut aikaiseksi. Ollut muuta toimintaa. Sitten otin yhden kongi. Sokerittoman. Tuohon. Sitten toinen kauppa. Sieltä otin Megaforcea sokerittoman yhden. Sitten tää oli hyvä. Tätä tosi tummaa ohutta. Tää oli hyvä. Tosiaan niin sitten on tämä vakio tonnikala tillissä. Sitten ruokaan kastiketta. Tää on tosi hyvä ja halapa. Tää ei ollut jotakin vähän reilu euron. Ja Prisman tuotteita. Sitten mynttonia lakritsimallia, että oikein röpöttää. Sitten tässä on valkosipulikastiketta, tätä kotimaista. Tää on vielä tässä. Tää oli yllättävänkin semmonen väkevä makuun. Minä en oikein. En minä sitä videotakaan tuossa tehnyt, mutta ihan jonkunlainen vaihtoehto. Sitten on sulaten juustua vakiota. Sinnekin oli tullut uutta juustua, en ottanut vielä testiin. Sitten otetaan vähän näitä valmiita eväitä, kun ei. Mä laitan sen ruoan vasta sitten loppuviikosta. Niin otin tästä niin tämmösen, mitä ei ole pitkään aikaa ollut, ehkä kanaa ja muusia. Sitten kanaa viilokkia. Ja tosiaan nämä on -30, en olisi muuten ostanut. Sitten tämä minun suosikki Lindströmin pihivit muusin. Mikä Lindströmin pyörkät muusilla. Sen minä tuosta huitasen tauluun sitten tässä aika lailla kohta. Ja 21 euroa noin teki nämä ostokset. Ja ei kai siinä sen kummempia. Mä rupian tuossa ruokailuhommaa ja katsotaan mitä tässä tapahtuu. Eikö seuraava video?